No niin, vähän terveyspäivitystä tässä näin. Naapurista tulin tossa, pyysin sitä. Löysin viime yönä. Löysin yhden videon. Kyllä YouTube on kyllä hieno paikka. Täältä löytää kyllä melkein kaikki vastaukset kaikkeen. Niin että 8-9 vuotta sitten yksi mies on tehnyt semmoisen videon, että chemtrail cough, niin kuin, eli yskä, kemikaaliyskä. Miten siitä pääsee eroon? Se on vanha niin kuin, hedelmä ja se on nimenomaan keuhkoihin, keuhkoinfektioihin ja kaikki tämmöisiä se auttaa. Ja näähän syö siis täällä näitä. Sitä saa Suomestakin Aasian marketeista. Ja sitten on semmoinen pullo. Mä tilasin Amazonista. Sillä kaverilla se sama pullo. Se oli 30 € Amazonissa. Tuolla on yksi Aasia-kauppa tuolla. Se maksaa 19 € siellä. Niin tässä kattokas. Tässä on se puu. Tämä on se puu. Mä en attakaan. Mulla on tässä kemikaalivanoja puhdistava. Mikä tekee hedelmiä. Mikä pitäisi auttaa kemikaali näihin vanojen aiheuttamaan yskää. Mutta kattokas, kun tää ei ole nyt Mercadonasta ei saa, eikä tuolta mistään näistä paikallisista kaupoista ei saa. Mä yritin käydä katsomassa, ja enkä mä vittu täältä kenenkään muiden puista viitti syödä. Että mä katsoin, että täällä on alkaa vasta nyt tekee uutta alkaa vasta tekemään. Täällä on pari mädäntynyttä on kyllä. No tossa näkyy, näette. Niin tossa näkyy. Se ei nyt tee sitä. Mutta tän pitäisi auttaa. Siinä videolla se äijä sanoo, että vittu yskää on ollut niinku mikä ei auttaa. Lääkäri on yrittänyt kaikkensa, mikä ei auttanut. Se vaan vittu kemikaalivanoin kun vedetään. Niinku äijä on 8 vuotta sitten tehnyt videoja tästä kemikaalivanan hommista. Ja se lähti sillä välittömästi, se sai sen pois. Niin mä tilasin sen mustan pullon. Se tehdään Hongkongissa. Hongkongissa tehdään sitä. Että se puhistaa keuhkoja, kaikkia paskoja keuhkoista ja tälleen. Ja sen takia ihmiset syö näitä sitten. Varmaan sen takia ihmiset, jotka kipeänä sitten toiset tuolla joku Hongkongi, Kiinakin, missä on vittu kemikaaleja ihan vitukseen, kun on siellä ihmisiä paljon ja muita, niin se sitten auttaa keuhkoihin. Ja mäkin olen miettinyt, että vittu näilläkin on kaikilla piikit täällä ja tähänkin tää mun vuokrarantaja on piikit ja muuta ja ei siinä mitään ongelmia ole. Tupakkaakin vetää ihan vittu, mutta kun ne syö näitä hedelmiä ihan helvetisti. Kattokas minkälainen romaani chipsi, toi naapuri sanoi chipsi. Chipsis, like gypsies. Mustalaisleiri. Mustalaisleiri, saatana tossa. Tossa on nyt paljon ja muuta. Ja kaikki jätetään, vittu, kaikki dumpataan siis niinku paskat. Tossakin on vanha, meikäläisen uima-altaan vanha toi hiekkafiltteri on tossa noin. Ja tästä mä kävin aamulla hakemassa sitruunaa kävin hakemassa tästä näin, niin hunajaa keitin ja sitruunaa heti helpotti. Mä menisin kuolla aamulla taas yskää. Mä heräsin. Toinen sierra oli ihan tukkeessa ja toinen oli vähän auki. Ja vittu koko kurkku oli niin kuiva, ettei vittu mitään tolkkuu. Ei mitään tolkkuu. Niin mä sain sellaisen yskäkohtauksen, että vittu mä olisin kuolla. Ja mä menen eilen illalla nukkumaan sen striimin, tai sen aamuyöllä sen striimin jälkeen. Niin mä menisin taas niin kun tukehtuu. Siis keuhkoissa oli jotakin siis taas sitä vittu limaa. Ja tuli semmoista paksua limaa, tuli semmoista. Ei ole enää mustaa. Nyt se on semmoista, alkaa olemaan semmoista, se on niin semmoista vaaleankeltaista. Ja sit alkaa tulee kirkastakin. Niin mä yskin. Eikö Mario Urbanski puhu näistä, että ne vetää tuolta myrkkyä taivaalta, ne vetää parasiitteja meidän päälle. Tuolta noin. Ihmisillähän on matoja siis. Meillä on matoja, näitä deworms niin sanotusti, eli matokuuri ja puhdistuskuuri kannattaa kaikkien tehdä. Nehän on, aivoissakin on toisilla ihmisillä matoja täynnä, niin kuin, että ei niin kuin, aivoissa ei liiku vittu kengän numeron verran enemmän tai enempää ei liiku vittu tieto. Että jos oot niin kuin, tyhmä ja väsyttää ja ihan mitä tahansa oireita, semmoisia ihmeellisiä oireita, että masentunut ja kaiken näköistä muita ja vittu ei jaksa tehdä mitään, ei pysty keskittymään mihinkään muuhun ja hirveästi uniongelmia, mitä kannattaa oikeastaan niin tehdä näitä detoksia. Toisilla on enemmän, toisilla vähemmän ja se puhdistus niin kestää vitun pitkään ja sitä pitäisi tehdä koko aika säännöllisesti näitä puhdistuksia. Ja toi on vitun hyvä toi. Se niin vetää keuhkoista kaiken paskan ulos. Että mä sain sitten tällaista. Nyt tuli toi Starlinkin tuli toi
seinäteline tuli. Se on ilmeisesti tossa. Joo. Sitten mä sain tällaista. Toi kävi apteekista hakemassa, sanoi, että tämän pitäisi irrottaa, tämän pitäisi limaa ilmeisesti irrottaa ja auttaa tämmöistä Synfatos tämmöistä. Mä otin tosta äsken. Tää on vähän saman makusta kuin Suomessa. Mä muistan joskus nuoruudessani nuorena. Ihan siis asuttiin silloin vielä Kotkansaarella. Tai siis 26 vuotta mä asuin Kotkansaarella, mutta siis Kotkansaarella asuttiin Puustotie 10. 10A10 urheilukeskuksen vastapäätä. Ja mä muistan, kun meillä on ollut jotain semmoista, mä muistan, kun mulla on ollut joku yskä ollut nuorena, ja oli semmoista kirkasta, jotain tämmöistä lääkettä oli, mitä otettiin aina välillä siis lusikkaa ja sitten vedettiin huiviin. Niin tää maistuu melkein samalta, tää tavara. Dextrometorfano. Ja sitten tässä on jotain, tää on niinku Espanjaa, ja sitten tässä on sorbitoli, etanoli ja sodio jotain ja jotain muuta. Hydrobromuro 2 milligrammaa. Aamulla ja illalla tätä. Mä otin äsken 2 ruokalusikallista tosta noin, niin jos ei ihan vähän olisi niin helpottanut. Mut kyllä toi meinaa alkaa kutittamaan tuolta kurkusta, mutta katsotaan nyt. Kattokaas, jumalauta. Täällähän kato, vanaa vedetään niin saatanasti, ettei mitään tolkkua. Kattokaa. Joo. Sitten vielä toinen asia, niin tuolta kuulemma siis nyt sanot, että vähän niin kuin pientä kalimaa kuulemma, että tuolta tulee. Siis tänään on ollut ihan kirkas. Ennen kuin mä menin naapuriin, tää oli ihan sininen tää taivas. Mä olin tuossa pari tuntia istuin. Niin. Mä kun menin, niin ei täällä ollut mitään. Yksi vissiin viiva oli tossa noin. Nyt tää on taas myrkytetty ihan tällaiseksi. Muokkaa tätä säätä. Vitun kusipäät. Kun vedetään siellä, mulkku vetää siellä lasten muroihin kusia. Lasten muroihin kusia vetää siellä. Ja ihmisten mielestä tää on ihan normaali. Tää on ihan normaali tosta. Täytyy sanoa, että on kyllä, niin kuin mä sanon monta kertaa, niin älykkyysnumero ei ole suurempi kuin kengän numero. Joo. Mutta kävelin ton mäen tosta ylös, niin ei tuntunut siis pahalta. Mulla ei mitään kuumettahan mulla ei ole eikä mitään. Että se on ainoastaan toi keuhkokurkku, että se on sitä paskaa on tuolla niin vitusti tuolla. Ja se siinä videolla se äijä sanoi, että se niin loppuu välittömästi. Sitten sanoi, että se alkaa, se yskä yhtäkkiä alkaa ja kutittaa ihan vitusti kurkkuun. Se on täysin sama. Se on tämä, hyvät ihmiset. Ostakaa, tilatkaa ihmeessä itselleen. Jos sieltä Suomestakin pitäisi saada Aasian marketista pitäisi saada sitä juomaa. Kannattaa tilata ostaa itselleen. Että jos jossain kohtaa alkaa kärsimään noista, että sehän riippuu, että täällähän se on täällä vuoristossahan se on vähän eri asia. Ja tuossa on aika monen sattuman summa. Se sanoi kyllä tuossa äsken sanoi, että on hiekkaa tullut. Se sanoi, että onko pientä kalimaa. Sanotaan Afrikasta. Sanotaan Afrikasta ja tukko pelkkää paskaa. Joo. Mun mielestä RFG sanoi jossain kohtaa tossa, ihan kun se olisi sanonut, että ne laittaa sen polttoaineeseen. Jokuhan sanoi, että ei ole kuulemma polttoainetta lentokoneessa ollenkaan. Oi vitun mulkku, tuo menee lisää. Kattokaa nyt perkele. Onko tää teidän mielestä siistiä? Kenen mielestä on normaali? Kellä voi olla niin vähäinen älykkyysosamäärä, että tämä on normaalia? Ilman paine on erilainen. Vetäkää käteen oikeastaan. Ihan sama kuka sä oot.
Ja sitten toinen asia. Nämä on ihan julkisesti sanottu. Nämä on ihan vittu, varsinkin Britanniassa hallitus on sanonut ihan suoraan, että miten ne tekee. Että me pimennämme taivaan ja ilmaston lämpeneminen vittu. Espanjan ilmatieteen laitos on myöntänyt, että tämä aiheuttaa hengitystä ja infektioita. Kattokaa, siinä on meikäläisen Starlink. Mulla on nyt tällainen johto tässä. Tähän laitetaan sitten toi. Se tulee tohon noin. Tohon laitetaan kiinni sitten ja purataan reikä. Jep. Joo, kävin tuossa suihkuskin ja ajoin tukan. Mun pitäisi päästä pyykkikone pyörimään nyt, että mulla on niinku Noin petivaatteet on Petivaatteet on ihan paskaset. Hikoillut niin paljon, pakko pessä. Jokainen ihminen on kangasväriäjä. Jokainen ihminen. Mä voin sanoa, että ihminen on kangasväriäjä. Voin sanoa, että vaikka sitä itse huomaa, sitä juttua, niin kyllä se välillä sitten joskus sen huomaa, että on kangasväriäjä, kun ei ole moneen päivään käynyt pesulla, niin sitten sen huomaa, että onkin kangasväriäjä. Näin. Joo. Onneksi on tummat lakanat vittu. Niin kuin Niilo 22 aikoina. Jokainen ihminen on kangasväriä. Kangasväriä ja 22. Joo. Mummo sanoi aikoinaan, että jos on hellettä ennen juhannusta, niin tulee huono kesä. Näin. Muurahaisi ihan vitusta tulee taas, mutta myös saa niiden pesä on taas tässä kohta. Tulee sisälle. On se vittu ruman näköistä. Perkele se on ruman näköistä. Mutta nyt on niin tykki netti, että ei mitään tolkkua. Nyt on niin tykki netti, että katoin tuossa päivälläkin tuossa noin, niin Vöyrin saunatonttukin striimasi tuossa noin, niin katoin sitä tuossa noin, niin laitoin netin kiinni, kun mä laitoin viestin tonne kaupunkiin, että voitte katkaista internetin, mä en tarvitse teidän palveluitanne enää. Että tein tuossa keskellä päivää, vähän speed-testiin, niin 400 megaa tuli sekunnissa ja oli downloadia. Uppikin taisi olla 50 ja pingi oli jossain 20.